Sillä mistä sä tuut on merkitystä. Hiljaisuus, vaatimattomuus. Ajatus siitä, ettei pidä näkyä liikaa, että unelmat pidetään turvallisen kokoisina. Mä tulin takaisin tänne, mistä kaikki alkoi, missä sain alun, moraalin, nöyryyden ja tavan kantaa vastuuta. Olen kiitollinen siitä, mutta haluan uskaltaa olla enemmän. Uskaltaa näkyä, uskaltaa olla, uskaltaa rakentaa jotain, mikä tuntuu ja näyttää aidosti omalta. Täällä mä ymmärsin. Mä annan sen luvan itse. Mä en enää odota lupaa näkyä. Mä saan ottaa tilaa. Voin arvostaa juuriani ilman, että niiden täytyy rajata sitä, kuka saan olla.